Se on mennyt rikki, ihminen. Toiset sitä nousee, toiset ei. Sitten on myöskin noita kokouksia, joissa... Siis se perusidea on sitä, että tämmöinen lause. Terve usko tekee terveitä ihmisiä. Sairas usko tekee sairaita ihmisiä. Nämä sairaat ihmiset, ne on just siellä sen legalismin alla oikein paljon, ne ovat niitä, jotka menevät rikki. Ja niillä on vaihtoehtona siis särpyneenä alistua, niin kuin sammuuttaa. Tai sitten pyrkiä kerta kaikkiaan raasti irti. Ja kukaan minä arvostan niitä, jotka ovat sieltä noussut ja ne on pakannut selkänsäkin uskolle näennäisesti kääntynyt, mutta ne ovat nousseet. Ne ovat suojelut itseänsä. Siis kukaan me uskovatkin, niin minäkin olen särkinyt valitettavasti muuten ihmisiä. Kerran suurien herätysten aikana oli niin viisas ja tietävä. Minulla oli varaa kyllä hutkia mennyt tulee palatessa sitten kanssa. Enää ei ole. Sitten särkynyt sydän, invalidisoitunut sydän. Kyllä jos me jatketaisiin, niin siis löytyy varmaan tuhansia muitakin asioita, jotka invalidisoivat. Aivan lapsuudesta kun lähtee ja elämästä just nämä työpaikka ja sitten tämmöiset hengelliset, väärät hengelliset kodit ja vaatimukset. Ne rikkoo, siis särkee, invalidisoi. Ja kuulekaan taas tätä Jumalan sanaa, mitä tässä nyt sanottiin. Herra on lähellä niitä, joilla on särkynyt sydän, hän pelastaa ne, joilla on murtunut mieli. Ja muistatteko, mitä sana murtunut tarkoittaa hebreassa? Masentunut. Sanotaan syvästi nöyryyttä ja puolissa oleva kohtalolla ja asentunut. Alistunta hengessään masentunutta. Ja kukaan masennus on yksinkertaisesti niin kuin liian yksinkertaisesti, että kukaan terapeutti ei hyväksynyt sanomaan. Niin, mutta kun mä yksinkertaista pysin, niin se voidaan sanoa, se on väsymys. On vain väsymys. On vain loppu. Ei jaksa.